Hyvää päivää Indras TVn katsojat. Käydään tällä videolla läpi Vitsekuren kuulumisia. Yhtiötä tuli tänään 3. vuosineljänneksen tulos ulos. Haastattelussa toimitusjohtaja Juhani Hintikka. Terve Juhani. Kiitos, terve. Haluatko alkuun lyhyesti kertoa, että miten Vitsekuren 3. neljännes meni? Tasasta kasvua pilviportfoliossa, niin kuin me luonnehdittiin otsikkotasolla. Se on hyvin ytimekkäästi. Katoin, jos katsotaan vähän muita rivejä, niin kannattavuuden suhteen selkeä parannus nyt alkuvuoteen toki vielä tappiolla, mutta mitä ajureita siellä taustalla oli? No me ollaan siellä pyritty parantamaan meidän yleistä tehokkuutta ja työ tietysti jatkuu, ei olla vielä kannattava, mutta suunta on oikein. No. Mites jos sitten katsotaan esimerkiksi pilvipohjaisten tuotteiden kasvua, että se on 33% tuossa neljänneksellä, niin mitkä tekijät siellä taustalla ajaa sitä kasvua? No siellä on tietysti niin kuin erityyppisiä tekijöitä, koska portfolio ratkoo erityyppisiä asioita. Jos katsotaan tavallaan niin kuin tätä meidän ihan perus Elements-portfoliota, joka on pilvipohjainen, niin siellä tietysti meidän niin kuin laaja jakelukanava, yli 100 000 loppuasiakasta me tavoitetaan niin kuin tällä kanavalla, niin he on tehnyt hyvää työtä jatkuvasti viemällä tätä markkinoille. Sitten meillä on tämä meidän Countercept, joka on siis tämä hallinnoidut tietoturvapalvelut, jossa on sitten SaaSin päällä myöskin niin kuin muita palveluita. Ja siellä selkeästi niin tämä meidän propositio on mennyt ja jatkuvasti mennyt hyvin läpi. Ja meillä oli tietysti tänä vuonna on ollut muutama tosi merkittävä kauppa siellä ja sillä saatu referenssiarvoa ja se on tasauttanut meitä eteenpäin. Ja sitten viimeisenä tämä Cloud Protection for Salesforce, jossa me siis suojataan Salesforcein käyttäjiä kolmannen osapuolen sisällön suhteen, eli jos on yhtiö, jolla on käytössä tämä Salesforce-järjestelmä, ne tuo sinne mitä tahansa dokumentteja, dataa, sähköpostia, niin me käydään läpi kaikki tämä, että sinne mitään ei haluttua sisältöä, ja tämä on alue, jota Salesforce itse ei hoida, eli se on asiakkaat enenevässä määrin on sitten kiinnittänyt tähän huomiota, ja tietysti niin kuin kaikkia näitä kolmea ajaa jossain määrin eteenpäin tietysti julkisuus, mikä liittyy erilaisiin tietomurtoihin ja lunnashyökkäyksiin ja tämän tyyppisiin asioihin. Kyllä. Olikin yksi kysymys tuosta Cloud Protection for Salesforceista. Mainitsitte pääomamarkkinapäivässä kesällä, että mahdollisesti tätä teknologiaa voitaisiin muillekin alustoille tuoda, niin onko tämän suhteen mitään kerrottavaa tässä kohtaa? Se on edelleenkin ihan relevanttia ja se on osa tätä pitkän tähtäimen suunnitelmaa, eli mehän pyritään tavallaan sellaiseen positioon, missä tämä meidän Security Cloud, meidän oma pilvi, toimii ikään kuin tällaisena platformina, jonka päälle sitten voidaan rakentaa erilaisia applikaatioita, jotka hyödyttää näitä kyvykkyyksiä. Cloud Protection for Salesforce on ensimmäinen esimerkki tästä, ja tietysti mikä tahansa oikeastaan softa-ekosysteemi, jossa on nyt tässä tapauksessa, puhutaan kontentin suojaamisesta, on jo sellaisia tarpeita, niin on potentiaalinen, ja me ei olla nyt julkistettu mitään tähän liittyen, mutta se on toki niin kuin osa pitkän tähtäimen suunnitelmaa. Juuri tällä hetkellä meillä on kädet täynnä töitä tämän Salesforcein kanssa ja hyvät mahdollisuudet kasvaa siellä. Kyllä. Kerroitte myös nyt, että olette vuoden alussa siirtymässä uuteen toimintamalliin, niin voitko vähän raottaa sijoittajille, että mitä tässä on taustalla? Kyllä, eli tämähän on jatkumoa nyt tälle kehitykselle ja tälle transformaatiolle yhtiössä, eli me lähdettiin tavallaan siitä, että puhuttiin siitä ensiksi, että tarvitaan toinen brändi, sitten lähdettiin siitä, että tarvitaan kaksi yhtiötä ja nyt meillä on nämä kaksi on tehty. Nyt sitten seuraavana on se, että mikä on se operatiivinen malli, joka tuo eniten tehokkuutta ja mahdollistaa myöskin sitä entistä paremmin tämän toiminnan tehokkuuden. Sitä me ollaan nyt tässä viemässä eteenpäin 1. tammikuuta alkaen. Kyllä. Konsultoinnissa oli, siellä kysyntänäkymä on edelleen hyvä, mutta liikevaihto vertailukelpoisesti laski 6%, koska osaajapula on kova ja vaihtuvuus on ollut korkea, niin miten menikö näitä asiat parempaan suuntaan nyt Q3:lle, miltä konsultoinnin näkymä näyttää? Joo, asiat on mennyt kyllä eteenpäin, että me ollaan saatu palkattua ihmisiä, mutta tietysti niin kuin siinä menee aina oma aikansa, aina kun ihmiset saa niin sanotusti laskutettaviin töihin, pitää kouluttaa ja näin poispäin, että se tietysti jossain määrin vielä painaa noita lukuja, mutta edistystä on tapahtunut. Sitten ehkä vielä loppuun, piditte näkymät ennallaan. Yleisesti nyt, jos katsotaan maailmantaloutta, niin aika heikkoon suuntaan menty, niin miten näkyykö tämä teidän tuotteiden kysynnässä? No meillä on varsinaisesti nähty kysynnän vähenemistä. Päinvastoin silloin, kun puhutaan tällaisesta niin kuin korkean profiilin hyökkäystä, josta kirjoitetaan paljon, niin yleensä näkyy tietyn tyyppisenä kysyntäpiikkeenä, tai ainakin mielenkiinto kasvaa
saadaan enemmän yhteydenottoja. Ja tämä on jatkunut ihan konsistentisti. Tämä on ilmeisesti suhteellisen defensiivinen toimiala, koska enenevässä määrin yhtiöt ymmärtää, että tämä on heille eksistentiaalinen kysymys. Pystyvätkö he suojaamaan operaatioita, järjestelmiään, tietojaan? Kiitos Juhani haastattelusta ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitos.